Kuten ministeri tuossa jo lähti kertomaan tästä kärkihankkeesta ja hallitusohjelmasta, niin muutama sana vielä siitä tähän alkuun. Eli siellä hallitusohjelmassa todella kerrotaan, että tällä käynnistetyllä muutosohjelmalla vahvistetaan vanhemmuutta ja matalan kynnyksen palveluja. Palvelut järjestetään lapsi- ja perhelähtöisesti hallintorajat ylittäen. Ja myös koulua ja varhaiskasvatusta kehitetään tukemaan lapsen hyvinvointia ja erotilanteissa turvataan lapsen etu ja oikeus sekä isään että äitiin. Hyvin paljon niitä asioita, mistä tuo Marina Erhola silloin aivan päivän alussa kertoi, eli siellä toimiva lastensuojeluselvitysryhmässä tuotiin näitä asioita jo esille ja täältä myöskin lasketut hanke on hyvin vienyt näitä asioita eteenpäin ja nyt tulee vielä kytkös tähän kärkihankkeeseen näiden samojen teemojen puolelta. Siellä hallitusohjelmassa on useita erilliskirjauksia, muun muassa se, että johdetaan lapsi- ja perhepolitiikkaa sekä palvelu- ja hallintorajat ylittäen. Siellä on kirjaus, uudistetaan tietosuojalainsäädäntöä moniammatillisen yhteistyön lisäämiseksi ja uudistetaan lastensuojelua paremmin asiakkaiden tarpeisiin keskittyväksi ja vähennetään byrokratiaa. Hallituksen toimintasuunnitelmassa on täsmennetty noita muutosohjelman sisältöjä muun muassa seuraavilta osin. Aivan kuten ministeri totesi, niin siellä on täsmennetty, että lapsi- ja perhepalveluiden nykyään hajanainen palvelujärjestelmä uudistetaan sillä tavalla, että kaikki lasten, nuorten ja perheiden palvelut sitten sovitetaan yhteen yhdeksi integroiduksi palvelujen kokonaisuudeksi. Ja tuon muutosohjelman tuloksena lasten, nuorten ja perheiden tulisi kokea voivansa paremmin ja pystyvänsä vaikuttamaan omiin siihen hyvinvointiinsa ja palveluihinsa. Eli siis kyseessä on laaja, monia hallinnon aloja ja palveluja koskeva muutos, joka edellyttää myöskin vahvaa kansallista ohjausta ja muutosvaiheen rahallista panostusta. Ja sen takiahan siellä kärkihankkeessakin sitten 40 miljoonaa euroa on tähän tarkoitukseen suunnattu. Lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta keskeisiä yhteensovitettavia toimintoja ovat muun muassa toki sosiaali- ja terveyspalvelut, mutta hyvin keskeisesti kasvatus-, opetus- ja kulttuuripalvelut, nuorisotyö, maahanmuutto, turvapaikanhakija, pakolaisasiat, väkivaltaan liittyvät asiat, nuorten työllisyyteen, työpaikkojen perheystävällisyyteen liittyvät asiat, mutta myöskin varusmiespalveluun liittyvät asiat, huoltajuuskysymykset, hyvin moninaiset. Ja kun tämä koko kenttää katsoo, niin kyllähän siellä yhteistyötä tehdään ristiin ja rastiin monella tasolla. Mutta kärkihanke on itsessään tarkoitettu luomaan muutos, joka kestää pitkään myöskin sen hankeajan jälkeen, eli pysyvää muutosta haetaan. Muutos tehdään kuitenkin siellä ihan arjessa. Aivan samaa mieltä olen, että hyvin pitkälti on kysymys korvien välissä tapahtuvasta muutoksesta. Ja joka päivä siinä tilanteessa, kun asiakas kohdataan, niin tehdään ratkaisuja siitä, miten toimitaan. Mutta hyvällä ohjauksella me voimme osaltamme tukea sitä eri viranomaisten asiakaslähtöistä työtä. Ja kuten aiemmissa puheenvuoroissakin sanottiin, niin on tärkeää, että kaikki lasten, nuorten ja perheiden ympärillä toimivat tietävät, miten sitä yhteistyötä tehdään. Ja tämä sisältää myös sen, että tietosuojalainsäädännöstä ei ole epäselvyyttä eikä myöskään mitään tarpeettomia pelkoja tietojenvaihtoon liittyen. Ja tätähän nyt muun muassa esillä oleva opas- ja koulutuskokonaisuus on. Ja tämän sisällön on tärkeää laajentua jo valmistellusta kattamaan tuo koko kärkihankkeen kenttä. Ja siksi työ tämän esitellyn oppaan ja koulutuskokonaisuuden parissa jatkuu. Me olemme sopineet, että THL ei julkaise nyt opasta ja koulutuskokonaisuutta tätä tietojenvaihtoa ja yhteistyötä koskien tässä tilanteessa, vaan että tämä ensimmäisen vaiheen materiaali pilotoidaan ensin täydennyskoulutuksessa. Ja nuo koulutettavat antavat palautetta materiaalista ja sen toimivuudesta niin, että sitten pääsemme viemään näitä sisältöjä eteenpäin. Tarkoituksena on siis, että materiaaleja kehitetään tuon pilotoinnin perusteella ja sisältöjä täydennetään sitten vastaamaan tätä laajempaa kohderyhmää osana kärkihanketta. Tavoittelemme sitä, että ensi syksynä olisi jo uusi pilotointimateriaali olemassa ja laajempi käyttö toteutuisi vuoden 2017 alusta. Toteutus tapahtuu luontevasti osana kärkihankkeessa tehtävien uusien palvelukokonaisuuksien käyttöönottoa. Ministeriön puolesta haluan kiittää hankkeen ahkerasta työstä näiden asioiden selventämiseksi. Se on ollut tärkeää ja eteenpäin vievää. Jatketaan työtä ja annetaan tukemme sille arkiselle lapsi- ja perhelähtöiselle työlle. Kiitos.